MTV-uutiset. TV-ohjelmat. Juoni. Paljastuksia. Salkkarit. Aaro. Keksii. Sala. Juonen. Pyytää apua yllättävältä taholta. Seemore, katso salkkareiden seuraavan viikon jaksot ennakkoon. Seemore.fi. Salatut elämät. Kurkkaa salkkareiden kauden ensi viikolla. Salatut elämät jatkuu jännittävin kääntein. Viking Line, Koes Bild. Päästimme matka hinnat irti. Mini risteily Helsingistä alkaen 12 €. Klikkaa tarjouksiin ja käy kiinni. Siellä ilo seilaa. Ensi viikolla salatuissa elämissä Susu pettyy, kun Aki kutsuu mikin heidän seuraansa rinkeille. Aki ja Miki tulevat välittömästi juttuun keskenään. Ja Susu saa tilaisuuden vertailla miehiä keskenään. Aaro pelastaa Miran tämän asiakkaan kynsistä ja vaatii Miraa selittämään, mitä tämä tekee matkustaja kodissa vieraan miehen kanssa. Aaro pyytää Miralta palvelusta. Juonipaljastuksia. Salla hiilostaa Annaa aloittamaan majatalon somekampanjan. Anna saa huijattua Sallalta lisäaikaa, mutta tietää, ettei voi vältellä tekemästä päivityksiä loputtomiin. Anna julkaisee Sallan pakottamana some päivityksen, jossa joutuu paljastamaan, että yöpyy Amandassa. Hän toivoo, ettei äitinsä tai lahko näe hänen Instagram
päivitystään. Gunnar ja Monika harmistuvat, kun Aki saapuu Mustavaara yhtiöiden pääkonttoriin ja ilmoittaa, että osallistuu hallituksen kokoukseen Kamillan edustajana. Aki pettyy tajutessaan, että Mustavaarat ovat onnistumassa pelaamaan hänet ulos. Mustavaara yhtiöiden johdosta hän päättää matkustaa Sveitsiin tapaamaan Ingvar Mustavaaraa. Oho, Ingvar Mustavaara palaa sarjaan. Ismo tunnustaa Kallelle olevansa loukkaantunut, kun Seppo ei ole vieläkään tullut pyytämään anteeksi. Ismo paukkaa taas maalle patistamaan Seppoa, jolta ei heru anteeksi pyyntöä vieläkään. Sen sijaan Ismo ja Kalle tyrmistyvät, kun huomaavat, että Ismon asunto on ryöstetty tyhjäksi. Oho. Elina sulkee Noelin tukemana lapsi ajatukset pois mielestään. Samaan aikaan Susu tiedustelee, onko Nella edelleen tilanteen muututtua samaa mieltä ratkaisuistaan. Samaan aikaan Susu tiedustelee, onko Nella edelleen tilanteen muututtua samaa mieltä ratkaisustaan vauvan suhteen. Eva on innoissaan tulevasta lapsen lapsestaan, mutta joutuu ällistymään. Aino onnistuu säikyttämään Tomia niin, että saa moppi vedet päälleen ja joutuu
riisuutumaan. Riisuutumaan. Jere löytää kaksikon salahuoneesta. Kurkista salkkarit kauden ensimmäiseen viikkoon. Hahmo tunnustaa vihdoin ihastuksensa toiseen naiseen. 3900. Sallan somenäkyvyys on 0 metriä. 3901. Aki on hallituksen paras jäsen. 3902. Seppo käy kostoksilla. 3903. Kun romu laskeutuu. 3904. Aki ja Keski-Euroopan väkiviikko. Salatut elämät arkisin perjantaina kello 12.30 C-moressa. Näitä käänteitä on luvassa ensi viikollakin.